voisin avata keskustelun ja ihan pyytäisin, että nyt ne henkilöt, ketkä aikanaan on siinä tehnyt sen pohjaesityksen näistä koulun lakkauttamisista, niin kertoisit meillekin kuntalaisille, että mitä nämä pohjaesityksen alunalkaja on lukenut, mitä siinä on esitetty, mitkä ne perustelut niille esityksille on ollut. Ja sitten kun täällä on varmaan niitä valtuutettuja paikalla, jotka on ollut siinä kokouksessa, jossa sitten se esitys ei tainnut mennä ihan esityksen mukaisesti läpi, vaan tehtiin vastaesitys ja vastaesityksen vastaesitys ja sitten kävi jotakin muuta, niin selvittäisitte meille, että minkälainen se tilanne niin kuin ihan kaiken kaikkiaan ollut. Niin oltaisiin samalla kartalla, kun tuntuu, että tästä kokonaisuudesta on aika vaikea saada selkoa. Aloitettaisiko semmoisista? Kyllä, ja sitä alunperäistä pohjaesitystä, jonka ymmärtääkseni on kaupungin hallitus tai onko kaupungin johtaja sen sitten tehnyt, mutta mikä sen pohjaesityksen niin kuin alkuperäinen, mitä siinä on esitetty ja mihin se pohjaesityksen esitykset on perustunut. Ja toki on ollut siellä luettavissa, oliko meillä jossain puheenjohtaja, minä voin jotakin sanoa, mitä jo Tiirasin Juha kaupunginjohtaja ja pyydettiin esityksen tehnyttä viranhaltijaa pohtimaan. Meidän pykäläkäsittelyhän lähtee jo aineistokin perusteella syyskuusta 2020 liikenteeseen, jolloin silloinen koulutusjohtaja on koulutuslautakunnassa tehnyt esityksiä. Ja täällä on muun muassa käsitelty asioita kuin kaupungin taloudellinen tilanne, opetustoimen taloudellinen tilanne, investoinnit, kuvauksia nykyisestä kouluverkostosta, niiden kunnosta, niistä asioista. Pedagogisia puolia on silloin jo tarkasteltu kaiken kaikkiaan. Ja oppilasennusteet on silloin näyttänyt jo myöskin sille, että oppilasmäärät ovat laskussa ja se on lähtenyt sieltä liikenteeseen. Ja toki silloin oli varmaan lähempänä tavoite tai tahtotila ja esitys ennen kuin se eteni tähän kesän 2022 lopulliseen päätökseen, niin kyseessä oli Lempyyn koulun lakkauttamiseen liittyvä asia. Mutta tätä haluttiin valtuustossa tarkastella sitten uudestaan ja se palautettiin laajempaan tarkasteluun ja haluttiin sitten tehdä tämä ehkä yksityiskohtaisempia jopa samoja asioita myöskin tarkasteltu tilanne tästä kouluverkkoselvityksestä kokonaisuudessaan. Ja sen jälkeen sen selvityksen pohjatulemana kaupunginhallitus on esittänyt koulujen lakkauttamiseen liittyviä ratkaisuja. Minun kynästäni on pohjaehdotus mennyt, jossa oli ensisijaisena Lempyyn koulun lakkauttaminen. Se olisi pitänyt tapahtua jo viime syksynä, eli syksystä 2023. Samalselän koulun lakkauttaminen oli siinä myöskin 25 vuoden, eli tämän nykyisen päätöksen sitten mukaisella aikataululla. Ja sitten olisi Iisterin-koulun tarkastelu tulossa 25-26 aikana. Ja hallitus itse asiassa otti jo ensimmäisen kerran siihen minun pohjaehdotuksen kantaa ja vei se kuitenkin valtuuston ehdotuksella Lempyyn koulu ja Sammalselän koulu. Ja valtuusto teki sitten kesäkuussa silloin 22 tässä äänestystuloksen jälkeen ratkaisun, että ainoastaan Sammalselän koulun lakkautus. Ja nyt ollaan keskustelemassa siitä meidän reilun 1,5 vuoden takaisesta lakkauttamispäätöksestä. Perustelut on ollut myöskin kouluverkkoselvityksessä ihan samat kuin mitä tuossa kuvasin tuossa 1920 vaihteessa aloitetussa jo selvityksessä, eli oppilasennusteeseen liittyvät tilanteet, talouteen liittyvät tilanteet, kuin myöskin tietysti sitten tähän meidän koulujen kuntoon liittyvät tilanteet. Perustelut löytyy niistä. Tässä lyhykäisyydessä selvitystä tuosta jo historiasta, että miten mitkä tämä prosessi on käytännössä 4 vuoden, ei aivan 3,5 vuoden mittaan. Sen verran on asioita käsitelty ja lopputulemana on tullut sitten lakkautus ja se on se sama tässä puheenjohtajassa. Ja tosiaankin se pykälä myöskin löytynee. Oletko kysymyksiä vai haluatko verrata? Tarkennusta. Mä voin kääntyä näin päin ja kertoa oman äänestyskäyttäytymiseni.
otetaan kantaa siinä vaiheessa, kun lukion pohjarahoitukseen tietyllä tavalla mahdollisia muutoksia tulee. Joo. Ja siinä ehkä jäi 2 minuuttia aikaa miettiä, että mitä äänestäisi. Ja mä olin luvannut lempyyläisille, kun vaalityötä tein, niin pitää Lempyyn koulun puolia. Eli siinä oli yksi, että en voinut sitä pohjaesitystä äänestää, koska olin luvannut toisenlaista. Sanotaan aina poliitikoista, että ne ei pidä koskaan lupaustaan, mutta halusin pitää tässä lupauksen. Sitten sen 2 minuutin aikana mietin, että jää lisää aikaa Sammaselän koululle, että haluan taistella myös sen puolesta. Ja sitten Isveden koulu. Eli olen aina halunnut puolustaa, jokaisessa kouluja koskevassa puheenvuorossa olen käyttänyt puheenvuoron lasten ja perheiden tukemiseksi, ja lapset ja perheet ei saa olla säästön kohteena. Et nämä on minun perusteet ja haluan edelleenkin puolustaa kouluja. Minun ajatus on vaikka seuraavissa vaaleissa kuin yhden äänen, että niin tämä Lempyyn koulun lakkauttaminen taas ollut näpertelyä ja periaatteessa tuo Sammaselän koulunkin lakkauttaminen näpertelyä, vaan kyse on siitä, että Sammaselän kouluun jouduttaisiin tekemään iso remontti. Ja 2 vuoden kuluttua sitten kun oppilaat loppuu, niin se jää sitten tyhjilleen tai vajaa käyttöön, niin sitten taas ihmeteltäisiin että kenen idea oli tehdä siellä semmoinen remontti. Tämä on mulla se käsitys. Ja nyt tämä antaa tälle Lempyylle vielä hengähdysaikaa katsoa, että jos sinne tulee sitä porukkaa sieltä Kuopiosta päin, niin siellä voidaan tehdä vaikka alakoulu sinne, en minä sitä lupaa tietenkään. Ja sitten tuonne entisen uimahallin tilalle rakennetaan sitten päiväkoti, en minä sitäkään lupaa, mutta jos on rahaa, niin tehdään muuta. Minä olen Marja Matilainen, Vasemmistoliiton valtuutettu. Vasemmistoliitto äänesti, eli meitä on 2 valtuutettua, Jani From ja minä. Jani ei päässyt paikalle. Eli meidän käsityksen mukaan, ja pöytäkirjastakin varmaan näkyy, että kasvu- ja oppimisen lautakunnan päätös oli yksimielinen, kaupunginhallituksen päätös oli yksimielinen, ja näin ollen Vasemmistoliitto, kun Jani on siellä hallituksessa, niin seisoi hallituksen esityksen takana. Ja sitten kun se tuli tänne valtuustoon, niin tulikin tämä vastaesitys, jossa sekä Jani että minä äänestettiin tyhjää sen takia, koska oltiin sen hallituksen esityksen kannalla. Ja ihan kun yleisesti ottaen se, että myöskään ei haluta lapsille eikä lapsiperheille mitään huonoa, mutta tosiasia on se, että Suonenjoen kaupungilta loppuu rahat. Ja meillä on kymmeniä muitakin kohteita, mihinkä sitä rahaa joudutaan laittamaan. Esimerkiksi sellainen asia kuin tuo meidän terveyskeskus. Siitä toki päättää Pohjois-Savon hyvinvointialue, mutta sen pitäisi terveyskeskuksen vastata niitä hyvinvointialueen kriteereitä, että meillä säilyisi se terveyskeskus. Ja terveyskeskus palvelee kuntalaisia siitä syntymättömästä vauvasta kuolemaan asti. Et miettikää niin semmoistakin asiaa, että raskaana oleva nainen lähtee joka ikisen käynnin käymään Kyssissä neuvolakäynnin ja sitten pienen vauvan kanssa lähtee sinne viemään neuvolakäynnille sen sijaan, että meillä olisi täällä oma terveyskeskus. Ja kun rahaa ei loputtomasti ole, niin priorisointia on pakko tehdä. Ilman, että tosiaan tässä laitetaan asioita näin niin kuin tämä vastaan tämä, vaan ihan kylmien realiteettien pohjalta. Samoin sitten se, että kaupungin tulopohja on kaventunut ja kaventuu, koska valtionosuusmuutos tulee semmoiseksi, että me ei saada rahaa kuin alle 16-vuotiaista. Katoin meidän näkymiä, niin Suonenjoella on tällä hetkellä taisi olla niin alle 18-vuotiaita 1200 ja määrä vaan pienenee entisestään. Ja nämä, jotka on täällä peruskoulussa, niin nehän on käytännössä kahtoneita alle 16-vuotiaita, toiset on sitten loput on toisen asteen opiskelijoita. Ja sitten se, että jos meille 37 lasta ilmeisesti syntyi viime vuonna, niin miettikää, tarvitaanko me 4 ala-astetta 37 lapselle. Et järkikin jo sanoi, että ei tarvita. Ja edelleenkin seison sanojeni takana siitä, että satsataan laadukkaaseen
kirjalliseen opetukseen seinien sijasta. Kiitoksia puheenjohtaja. Elikkä Lahtisen Timo on ja nyt ihan luen täältä mitä minä olen mennyt vastaesitystä tekemään. Eli olin siellä hallituksessa jäävi ja oli sijainen siellä ja sitten siinä hallituksessakin vastaesitystä tein ja valtuustossa tein vastaesitystä ja siinä vaiheessa oli Kääriän tehnyt tämän toisen esityksen ja kaupunginvaltuutettu Timo Lahtinen esitti, että 1 valtuusto lakkauttaa Sammalselän koulu 1.8.25 alkaen ja 2 Iisveden koulun osalta kouluverkkoa valtuusto tarkastelee uudelleen vuonna 2026 ja kannatus oli ja sen jälkeen Kääriäisen ja meidän ehdotus äänestytettiin. Meidän ehdotus hävisi, jolloin jäi Kääriäisen ja hallituksen pohjaesitys, jossa oli sitten tämän keskustan Kääriäisen kannalla, koska meidän valtuustoryhmä lupasi olla koko ajan Lempyn koulun takana, saa jatkoaikaa meidän ryhmältä. Samoin Iisvesi, olen iisveteläinen ja olen viimeiseen asti Iisveden, eli tämä on ihan tämmöinen poliittinen päätös. Olen luvannut, että olen näihin pikkukoulujen takana ja olen edelleen pikkukoulujen takana, että tämä oli minun näkökannalta niin kuin minulle pienempi paha kuin se, että nämä 2 kyläkoulua lakkautetaan, minkä kannalla minä olen, että ne säilys pitkään. Kiitoksia. Olisin voinut nyt Marjalta tietysti kysyä nyt, kun tuossa se rahan nostit esille, että ei kyllä sitä terveyskeskusta sillä rahalla pidetä, että myös tuo Sammaselkä lakkautetaan, ne taitaa tulla kuitenkin vielä eri pussista ne rahat, että ei kannata vetää, niin kuin kannata sotkea puureja ja vellejä, mutta niin mikä se nyt on sitten se tarkka euromääräinen summa, mitä myös säästetään sitä Sammalselän koulun lakkautuksesta? Se minua kiinnostaa ja sitten toisaalta minua kiinnostaa myös tuo päätöksenteko logiikka siinäkin mielessä, sanotaan, että tyhjiä seiniä ei kannata niin pitää, tai mitenkä se nyt sanatarkasti menikään, niin Sammalselällä on 120 oppilasta ja Lempyyssä on 30 ja Iisveellä on 70. Ei nyt pahalla siis Iisv eikä Lempyyn koulua kohtaan, mutta jos mennään jonkunlaiseen tämmöiseen logiikkaan, niin minun matikka pettää tässä kohtaa, että 120 versus 30, niin en ymmärrä. Siitä varmaan keskustapuolue sitten vastaa, että heidän valtuutetulta on tullut esitys, että Lempyyn säilytetään, että mä en pysty siihen vastaamaan, mutta siihen pystyn, että me seisottiin sen kaupunginhallituksen esityksen takana. Ja se, että terveyskeskuksen säilyminen on toki Pohjois-Savon hyvinvointialueasia, mutta Suonenjoen kaupunki omistaa kiinteistöt ja meidän vastuulla on tehdä niihin se remontti. Että jos meinataan, että se säilyy täällä, niin kaupungin on pakko tehdä panostuksia siihen. Ja tämä kouluverkko, niin siis tosiasia on oikeasti se, että meiltä loppuu lapset. Niitä nyt tällä hetkellä on se 120 siellä Sammalselällä, mutta paljonko niitä on vaikka 5 vuoden päästä. Että niin, te olette vaikka koulua pistämässä kiinni vuoden päästä, ettekä 5 vuoden päästä. Niin, tässä toki, nyt, mutta se eurosummat jäi vielä kuulematta. Joo, no niihin minä en kyllä pysty sanomaan. No pitäähän sinun nyt valtuutettuna tietää, en jos muista ulkoa. Ja mulla ei tässä nyt ole Herttinen sentään. Summia ulkoa muista. Ei kai sitä nyt tuommoista kannata muistaa ulkoa, kuitenkin päättänyt sen, millä säästöillä perustuen lopettaa sen koulun. Muistaako joku muu sen summan ulkoa, jos hän ei muista? Varmaan vastauksia saa näin. Mitä siinä tietää? Toki, mutta Luulisin, että olisi monta kättä ylhäällä. Mikä se on se eurosumma? Tarkistetaan. Se on kuule parempi nämä aina tarkistaa, ennen vaikka muistaisikin ulkoa sen sijaan, että sanoo, että ei vaan tule väärin sanottua, koska sekään ei ole hyvä juttu. Mutta tietysti, että nämä on isoja kokonaisuuksia ja sitten näitä asioita ainakin kaupunginhallituksessa tarkastellaan niin kuin koko kaupungin tasolla. Niin sitä kehitystä ja sitä tilannetta tarkastellaan koko kaupungin tasolla. Ja siellä tosiaan niin kuin on tullutkin jo mainittua tämä väestöasia, väestörakenteen kehitys on yksi. Ja sitten tietysti tämä kiinteistökysymys. Mitä kiinteistöjä remontoidaan ja mihinkäkin tarpeeseen, mitä rakennetaan, minkälaisia toimintoja niissä on. Ja sitä koko kaupungin tasolla katsotaan. Ja sitten tietysti kuntatalous, mutta myös nämä toiminnalliset puolet siinä. Ja se on koko kaupunkitason varmasti. Sitten oliko siellä?
Joo, Sivosen Ossi, jos ei ole nimi vielä jollekin tuttu, tuolla varmasti muuten olemaan tulevaisuudessa. Mutta esitän tämän kysymyksen suoraan kaupunginjohtajalle, että jos te tuon Sammaselän koulun haluatte tuosta noin vaan laittaa kiinni, niin montako lapsiperhettä pois muuttaen se teidän kiinni laitto maksaa persnettoon? Moniko muuttaa? Minä tiedän jo suoraan, mitkä on sanonut Sammalselkä kun lähtöön, niin lähtöön muuten hyötyy. Ymmärrättekö työ jumalauta, minkälaisen infra ympärille se koulu on rakennettu? 90% teistä ei saatana varmasti tänne tajua. Jos minä olisin ulkopaikkakuntalainen ja minä haluaisin lapset Suonenjoelle, ei ole kahta sanaa, minne minä ne haluan. Jos minä halusin jostain syystä asua kaupungissa. Sammalselä. Siellä on lähtökohtaisesti suhteellisen turvallisesti lapset pystyy menemään sinne kouluun ylittämättä yhtään isoa tietä. Ja työ puhutte jostain 10 tai 100 000 eurosta. Ihan sama kuin pyyhitte perseenne tässä vaiheessa, koska lähtökohtaisesti työ puhutte etupainotteisesta lasten vähentymisestä. Työ ette annaisi teille kunnalle minkäänlaista markkinamahdollisuutta ottaa tänne lapsiperheitä vastaan. Kaikki tämä negatiivinen paska, mitä työ saatte meiltä niskaa. Ajatelkaa, jos tämä olisi käynyt positiiviseksi energiaksi. Montako lapsiperhettä kun muuttaa työssä käyvää pois tuosta Sammalselän koulun alueelta pelkästään, niin se on kalliimpi. Samaan aikaan työ rakennatte jotta tuommoisia kävelykadun pätkiä tuonne Valkeasenmäelle, niin terveisiä perseestä. Sitä ei kävele kukka. Ja työ puhutte, että pitää saada säästöjä. Täällä menee puurot ja vellit sekaisin rahalippasta, missä ne on. Niin on sinnekin rahalippaa, se mennyt sinne kävelykattuun euroja. Jos te rupeatte ajattelemaan, että me ruvetaan lapsiperheeltä viemään muuttotappiollisesti rahaa poikki, niin mistä te sitten kuvittelette, että sitä tulee? Kertokee. Sen verran toivon, että kielenkäyttö pysyisi asiallisena. Tämän korrektina ja sitten tosiaan se, että nythän me ei olla niin kuin nollatilanteessa tässä hetkessä. Ei olla tässä nykyisessäkään kouluverkossa niin kuin nollatilanteessa. Ja jos ajatellaan, että meillä on tähänkin asti ollut, tai nyt meillä siis on 4 alakoulua ja niissä on oppilaita sen verran, että mahtuisi enemmänkin. Ja tässä jos ajatellaan nyt tämä aika, mitä meillä tämäkin kouluverkko on ollut tässä tällaisenaan, niin siellä on vähentynyt se oppilasmäärä ihan useilla kymmenillä. Ja mikä olikaan meidän lasten määrän väheneminen vaikka 10 vuoden aikana 100 lasta kuitenkin niin kuin siinä ajassa, että me ei nyt niin kuin olla ikään kuin, nollapisteessä, josta nyt katsotaan eteenpäin, vaan että nämäkin toimet, mitä tässä nyt on tehty, niin on myöskin niin kuin, sitä katsotaan sitä isoa kokonaisuutta ja sitten myös sitä, mitä on jo tapahtunut, ei pelkästään sitä, että mitä tulee seuraavan 5 vuoden aikana tapahtumaan, mikä sekin muutos näyttää tosi isolta, mutta myös sitä, että mitä on jo tapahtunut. Ja niin kuin tuossa on puhetta, niin näitä on aika pitkään näitä ajatuksia ja näitä työitä, että nämä ei sinänsä ole ihan vastaisuudessa. Mutta sitten oliko siellä? Niin, arvoisa puheenjohtaja Veijo Puolinen ja entinen Sammaselän opettaja, nykyään eläkkeelle jo 20 vuotta ollut. Mutta täällä on puhuttu siitä, että talous on huonossa jamassa. Mulla on viime vuoden 22 tilinpäätös tässä näin. Tulos on 1,1 miljoonaa plussalla. Ylijäämä taseessa on 8,9 miljoonaa. Vuosikate on ollut 3,4 miljoonaa. Toimenpiteet 1,5 miljoonaa. Lainaa on ollut 20,6 miljoonaa. Verotulot on 26,7 ja valtionosuudet 27,4. Ja investointeja 1,2 miljoonaa. Niin miten te voitte vedota, että talous on huonossa kunnossa? Tässä on faktaa. Mä oon tarkastusvaliokunnan jäsen ja joudun sen pohtimaan näitä asioita. Joutuu tietysti katsomaan sitten myös sitä, että mitä on niin kuin, siellä on ollut sellaisia niin kuin kertaeriä, mitkä sinne on tullut. Esimerkiksi tänä vuonnakin sinne tulee ikään kuin yksi ylimääräinen verotulo viime vuodelta.
toivoisin nyt kuitenkin, että tarkastuslautakunnankin jäsenet pystyvät sen tiedostamaan, että maailma muuttuu aika radikaalisti kuntien ja kuntien talouden osalta vuoden 2023 vuoden alkuun. Tuossa kuvattiin nyt vuoden 2022 tilannetta. Tuosta on meidän taloudesta lähtenyt 2/3, eli 65% poikkeaa. Jo mainitsit muun muassa, että valtionosuudet oli lähempänä 25 miljoonaa. Viime vuoden tilinpäätöksessä ne on 5,1, eli 19 miljoonaa rahoituspohjaa on lähtenyt pelkillä valtionosuuksilla niin poikkeen. Ja erityisesti kuntien taloutta ovat parantaneet korona-aikana tulleet kertaluontoiset tuet. Se pelasti monen kunnan talouden vuonna 2022. 2023 vuoden puolelle, mihin puheenjohtajakin viittasi, niin saimme tästä hyvinvointialueen siirrosta johtuen käytännössä 13 kuukauden verotulot 12 kuukauden aikana. Ja meilläkin se on käytännössä ollut 1 000 000 euroa tälle viime vuoden kokonaisuudessa. Tämä vuosi näyttää vielä siinä, että ollaan lähellä nollatilannetta, erityisesti Suonenjoen kaupungin taloudelliset haasteet. Mikäli emme tee yhtään mitään, niin alkaa tästä vuodesta ja ensi vuoden alusta erityisesti, johon liittyy valtionosuuksiin liittyvät leikkaukset ja myöskin meidän yritysverotukseen liittyvät osuudet tulevat leikkaantumaan sitä kautta. Meillä tulee kyllä olemaan taloudellisesti haastavat ajat erityisesti ensi vuodesta alkaen. Tämä vuosi vielä ollaan siinä lähellä nollatilannetta ja se on hyvä, että meillä on kuitenkin sitä puskuria liikkumaan. Yhtään velkarahaa ei siirtynyt sinne hyvinvointialueelle. Taloudesta ja tulopohjasta lähti kuitenkin yli 60% pois. Eli kannetaan vastuu kaikista niistä veloista, missä Veijo tuossa äsken mainitsit, että yli 20 miljoonaa jäi maksettavaa. Ja meillä on erittäin suuri peruskorjausvelka, johon tässäkin on sanottu, että terveyskeskus yksinään, joka jää kunnan maksettavaksi, mikäli hyvinvointialueesta jatkossa haluaa vuokrata, niin puhutaan jopa 10 miljoonaa investoinnista. Ja se tarkoittaa tuohon meidän velkamäärän 1,5-kertaistumista jo pelkän yhteenkohteen osalta. Että kyllä tässä nyt on eteenpäin katsottu, eikä pelkästään siihen, että mitä tilanne näytti vuonna 2022. Tässä nyt ehkä lyhyesti asiaa. Äsken esittely itseäni Pirvanmaan vuodesta. Sanonko me? No niin, hyvä. Tästä, että sitähän ei voi yksi yhteen miinustaa, että jos katsotaan mikä on Sammaselan koulun menot ja sitten jos Sammaselan koulu laitetaan kiinni, niin paljonko säästää, ei se ole ollenkaan yksi yhteen. Ja sitten Suomessa on tehty tutkimuksia siitä, että kuinka paljon kyläkoulujen lopettaminen tuo säästöjä, niin siinähän ei säästöjä ole tullut. Ja sitten mä olen aina ottanut esille tämän lasten terveyden. Nyt on tullut ihan muutama viikko sitten tuon terveystutkimus, suomalaisten lasten terveystutkimus, ja siinä nostan vain yhden asian sieltä, eli 4-5-luokkalaisten terveys tällä Savon alueella on erittäin huono. Että tämmöinenkin asia kannattaa ottaa huomioon. Ja sitten tuleehan siinä kuluja ja kaikkea, jos koulu lopetetaan. Ei se ole vaan ihan lapset nyt lopetetaan ja kaikki sitten on sen jälkeen hyviä. Kiitos. Anni Lehtonen, keskustaa, tunnustan. Ja en ollut siinä valtuuston kokouksessa, jossa Sammalselkä päätettiin monien kiemuroiden jälkeen lakkauttaa. Se päätös, mitä mä seurasin netin kautta, sehän tuli sieltä niinku aivan yllättäen ja valtuutetut oli varmaan osa ainakin hämillään. Ja täällä vähän puhuttu, Sammalselan alue, niin sehän on vallan mainio asuinalue. Siellä on paljon lapsiperheitä, siellä alkaa toinen sukupolvi, 70-luvulla rakennettuja taloja. Ne minun ikäiset mummat ja papat sieltä on muuttanut pois ja sinne on tullut lapsiperheitä. Ja miten se on turvallinen se tie sinne koululle. Ja se koulu, joka on arkkitehti Juha-Pekka Husson piirtämä, varmistin Juha-Pekalta, ja siellä on kaikki ne ulkoliikunta, mä tietysti nämä on tuttuja kaikille, mutta aivan mahtava koulu. Ja mitä Timo Sorsa sanoi, että siinä nyt niin kauhean kallis remontti. Olin koulutuslautakunnassa ja olen edelleen kasvun ja oppimisen lautakunnassa. Ja me vierailtiin koulutuslautakunnan
kokouksessa pari vuotta sitten siellä koululla, ja minäkin, joka aistin kaiken huonon ilman, niin en huomannut siellä mitään huonoa ilmaa. Sitten siellä ne luokat, se on yksisarjainen, se on erittäin tehokas yksisarjainen koulu, jossa on ne luokat, ne ei ole mitään pieniä, ne on 20 oppilaan luokkia. Ja se järjestys siellä, mitä minä olen käynyt, niin se on mallikelpoista. Siellä välitetään niin oppilaista. Ja sitten tuo vielä tuohon Timo Sorsa kommentti, että kallis remontti. Parhaiten varmaan tietää tekninen johtaja Kimmo Hävinen, mitä maksaa, mutta sitä ei ole varmaan kartoitettu. Mutta ei se nyt niin huonossa kunnossa ole, kun täällä puhutaan näissä puheenvuoroissa. Vai ihmetyttää? Eikös palveluverkkoselvityksessä ole, että pintaremontti? Niin, joo. Mutta olisi paljon muutakin, mutta kiitos. Joo, puheenjohtaja, tekninen johtaja Kimmo Hävinen, ottamatta kantaa aikaisempien puheenvuoroihin muuten, paitsi sitten näitä kulupaktoja, mitä on Sammalselän koulun käyttökustannukset vuositasolla ja aikoinaan tehdystä investoinnista, kun poisto lasketaan, niin on viime vuonna 121 000 kustannukset, joista poistojen osuus on 18 000. Eli tuon verran se on niin kuin, ne seinät maksaa, mutta ilmeisesti tässä kouluverkkoselvityksiä ja näistä kun on arvotettu, niin enemmän siinä on niin kuin näitä henkilökunnan käyttöön liittyviä asioita, mutta tämä on tosiaan seinistä. Ja jos investointi, se tarkentuu toki, että minkä tasoinen peruskorjaus tehdään, siis se ei ole mikään pintaremontti, se on peruskorjaus, kun tuon ikäinen rakennus on ja lähdetään tekemään. Ja jos sillä päätetään jatkaa pitkään, niin se on peruskorjaus ja se on tällä hetkellä arvio kuntotutkimuksen jälkeen, joka sitten suunnittelussa tarkentuu 2,5 miljoonaa. 20 vuoden poistoajalla tekisi 125 tonnia per vuosi, eli 250 000 on niin kuin tämmöisen teknisen palvelun näkökulmasta ne kustannukset. Ei mulla muuta. Tuosta Lempyystä, kun sanottiin, että on tämmöinen hengähdystauko ja odotellaan, että sinne sitä porukkaa muuttaisi, niin paljonko sinne on nyt muuttanut lapsiperheitä tämän hengähdystauon aikana? Paljonko on oppilaita tullut lisää? Kuka osaisi vastata? Oppimisen johtaja Anne Lahtivirta. Muuttoliikettä on tapahtunut oikeastaan niin kuin vähän molempiin suuntiin. Kokonaisoppilasmäärä on pysynyt koko ajan suurin piirtein ennallaan. Eli ei ole kasvanut siitä, mitä se on ollut tässä 3 vuoden aikana. Ihan siis yksittäinen oppilas sinne tänne vaihtelee vuoden sisällä hieman. Kiitos. Ja sitten ehkä myös jatkokysymys, että nyt jos vitoskutoset myös sieltä siirretään pois, niin paljonko sinne jää oppilaita ensi vuonna? Jatkan vaan. Jos voin tarkistaa ihan kohta koneelta, mutta nyt on kuistivarastissa 24 oppilasta. Kiitos. Nyt niin kuin ensi tulevana syksynä. Joo, juuri. Ja siinä on mukana esikoulu. No niin, Dutse Erno terve. Teistä verkkoselvityksestä selviää, että Lempyyn kouluissa lakkautetaan, niin 200 000 tulee säästöä. Ja se jos yhdistetään tänne yhtenäiskoululle, niin yhtenäiskoulu pysyy kaksisarjaisena kouluna. Nyt kun Sammalselkäys siirretään sinne, se muuttuu kolmisarjaiseksi ja kaikki oppilaat ei edes mahu sinne. Eli sinne pitää ottaa, tulee kolmisarjainen koulu sinne, lisää opettajia, vähemmän säästöä. Ja siellä myös lukee, että se on korjauskelvoton se Lempyyn koulu. Eli sitä ei kannata saneerata. Niin nyt semmoinen kysymys, että onko tämä koko homman taustalla se, että sinne rakennetaan uusi 2 miljoonan koulu Lempyylle ja sen takia pitää saada Sammalselkä kiinni? Sellaista päätöstä ei ole. Päätöksenteolta olisin vaan kysynyt, että onko siinä mitenkään otettu huomioon niin tämmöiset kokonaistalousvaikutukset ja sitten oikeastaan 2 asiaa, kokonaistalousvaikutukset ja sitten tämmöinen koululaisten hyvinvointi ja kuinka paljon he käyttävät aikaa koulumatkoihin. Esimerkkinä oikeastaan tästä, että niin kun on yksi kerran ajattelin tuolla Lempyyn kouluttajien ohi, että sillä autolla tulee 13 minuuttia tuohon
sitten tuolta Sionisillolta kävelin joku kerran tuonne yhtenäiskoululle, niin kävellen menee semmoinen reipas aikuinen kävely 25 minuuttia. Ja sitten kun ottaa huomioon lapsilla, eikä se askel ole jonkun verran hitaampi, siihen menee varmasti yli puoli tuntia kävellä sitä samaan sellainen koulunkäyntialueen rajaa alueella sinne yhtenäiskoululle tuntipäivässä. Niin, onko tätä... No enemmän todennäköisesti. Onko tätä niin koululaisten ajankäyttö huomioitu siinä päätöksessä ollenkaan? Ja miten se niissä eri skenaarioissa toteutuu? Toinen asia sitten on tämä talousvaikutus. Sehän on niin selkeästi tiedossa, että ennen kaikkea se niin lähimmän 5 kilometrin aikana tai etäisyydellä niin koulun läheisyydellä on suuri korrelaatio siihen kiinteistöarvoon. Kuinka paljon se vaikuttaa näihin kiinteistöarvoihin. Ja sitten vielä kun tässä niin Lempystä ja Sammaselta kaikkea kyse, tämän Sammaselta osalta kertautuu se haitta, koska on paljon isommalta asuinalueesta kyse verrattuna Lempyyseen. Tai ylipäätään koko tarkastelu, mitä koolia näitä tarkastellaan, niin onko näitä asioita huomioitu siinä päätöksenteossa? Koulumatkoselvityksessä tietysti noita koulumatkoja, sen osalta mitä nyt kuljetusmatkoihin lähinnä, mutta onhan meillä niin kuin se yleinen päätös kaupungilla, että Anne, oliko se nyt 3 vai 5 kilometriä kävelymatkaa? Eskari ykkös-kakkosilla on 3 kilometriä ja sitä vanhemmilla 5 kilometriä. Yhteensä vai suuntaansa? Suuntaista. Jos me taataan jatkossa, että ne pääsee kävelemään, kun tälläkin hetkellä, niin kun katsoo tuolta rautatiesillä alituskohta, niin ei jalkakäytävää, kun ne on unohtua vähän aurata. Niin teesi kun pistetään nuo pikkunassikat kävelemään tuolla ja sä et tiedä missä kohti on jalkakäytävä ja autotien välinen ero, niin minkälaisella logiikalla tämä on niin ihan oikeasti ajateltu toimiva? Niin on heti 60 kappaletta, jos jalkalantia toisella puolella kävellä. Ja ylipäätään reitin turvallisuus on täällä Suomen keskustaan ykkösluokkalaisen laittaminen tuolta kulkemaan tuon keskustaan, niin on sitä asiaa mietitty turvallisuuden näkökulmasta. Joo, Viljo Herranen on nimi. Ja ihan vaan tuohon koulumatkaan semmoinen pieni kommentti. Ja kun se on niin mahdottoman pitkä, kun se on 3 kilometriä. Me asutaan tuolla Jalkalan perukoilla ja sieltä 3 isänmaan touhua kävi koulua. Bussi tuli 6:30 aikaa aamulla ja siitä olisi jääpuoli 15 kilometriä kävelyä ja piste. Ei se aina menee niin kuin sillä tavalla tasan, että se on justiin siinä vieressä se koulu. Että kyllä ne Oletko miettinyt, miksi me on haluttu muuttaa sinne Sammalselän koulun lähelle, että me on haluttu muuttaa sinne Jalkalan korpeen? Niin, no se on taas eri asia se, mutta niin, että ei siellä kukaan kysynyt, että pitäisikö sen Jalkalaan perustaa koulu. Se hypättiin. Pelkät meni. Ei ollut koulu. Ei ollut. Enkä saada niin paljon lapsia, että olisi saada koulua perustettu. Mutta se ei kuulu tähän. Kyllä nuo lapset vaan joutuu pitkiä matkoja kulkemaan. Jos mä puhuisin itsestäni, niin silloin kun minä kävin koulua, se oli yli 40 kilometriä, 6:30 bussia 5 aikaan kotiin illalla. Ei ne lapset siihen kuole, jos ne pikkusen matkoa sitä koulumatkoa käy. Mulla on vanhin tekee jotain tietokonehommia ja toisiksi vanhin lastenohjaajana ja nuorimmainen on tullut ukko-opettajaksi, että ei se ihan kauheasti ole kärsinyt sitä koulukäynnistä. Että pitää sillä lailla ajatella, että kyllä ne lapset mielellään välillä puhuu muussakin kuin se isi ja äiti kyydissä. No niin palataan. Kiitoksia. Pia Peltikäinen ja kasvu- ja oppimisen lautakunnan puheenjohtaja. Aloitetaan tuosta viimeisestä lasten turvallisuuden kävelyreitti. Jo edellisvaltuustossa, vuodenvaltuustossa varattiin korvamerkittyä rahaa lasten turvallisuuden, eli tähän reittiin, mutta sillä saatiin se pyörätie, lautakunta päätti semmoisen, mutta nyt oli vielä tarkemmin, oli korvamerkittynä juuri tämä
näinä päivinä. Me käytiin Kuopion Siilijärvi Suonenjoki liitosneuvottelut. Ja meidän Suonenjoki oli siinä kunnossa, että oli pakko liittää Kuopio. Siis oikeasti oli meidän talous siinä vaiheessa. Ei missään vaiheessa ole sitä pakkoa ollut. Näytä, älä puhu soopaa. Me oltiin neuvottelussa ja siellä oli Laesterän suositus, että liitytään. Ja tämä valtuusto silloin äänesti 3 kautta sitten, että emme liity. Me olimme neuvottelussa ja lopputulos oli suositus siellä. Meillä oli kriisiytyvä kunta. Eli ihan oltiin siinä oikeassa. Ja sieltä tuli ne, että mitä meillä täällä on paljon ja hyvää, mitä meidän kannattaa säästää ja tämmöisiä asioita. Mutta se, että me käytetään niin paljon rahaa siihen, mitä me ei selvästi tällä hetkelläkään osata arvostaa, niin näihin pieniin luokkiin, paljon opettajia, mikä tällä hetkellä näkyy, että se on ollut iso panostus meille, mutta ei se ole tuonut niitä lapsia, vaikka me ollaan odotettu niitä lapsia tässä 9 vuoden ajan. Se on vähentynyt niin 100 lapsella tämä määrä. Ihan järkyttävä paljon. Ja sitten kun on näitä esimerkkejä, Nivala, Kertsi-Kuupata. Siellä on 25% kouluikäisiä lapsia. Meillä on 13%. Meidän ikärakenne on aivan menee tällä tavalla. Vaikka meillä on lapsia syntynyt, mutta meillä on paljon sitä vanhempaa. Ja raha tulee per lapsi. Muistakaa se, että per lapsi tulee. Eli silloin kun jos nämä lapset on ripoteltu moneen paikkaan, niin siellä on aina vähemmän rahaa. Jos me ei tehdä näitä asioita, mä palaan vielä päätöksentekoon. Meidän seuraavat keinot on lomauttaa, ja siitä varmaan kärsii kaikki lapset. Siitä kärsii katujen auramiset ja jopa ehkä se hiihtolattu.